Mitä nuuska? Ei mitään, kun mä näen Rane, niin... Mitä sä teet? Kun mä näen Rane, niin mä vedän tommosen potkun sitä Mä vedän suoraan sitä niin daijuun. daijuun nimittäin vasurilla. Mä oon treenannut tätä, kun mä vedän suoraan, että se kupoliin. Aivan asia. Ei tää mitään. Kato, mitä Batman ja Robin, Mitä tässä? Haluatko turpaa? Ai, haluatko mä turpaa? Aika hyvä. Oi. Hei, hullu se on. Sä oot ihan hullu. No mä oon vähän crazy. Jennifer Lopezilla on maailman paras hanuri. Kuka? Jennifer Lopezilla on maailman paras hanuri. Mun mielestä se ja Paakkolalla on maailman paras hanuri. Mä voin kertoa. Et kenellä on maailman paras hanuri? No, Esa Pakarisella! Esa Pakarisella on maailman paras hanuri, kun se vetää nimittäin niitä tjungia! Niin siinä nimittäin liikuttuu taivaan linnutkin! Kuka on kingi? Rane on kingi. Kuka on kingi? Rane on kingi. Quiet over the rules! Pientä respektiä tähän suuntaan. Tiedä mikä on hanuri. No varmaan tiedän. Ja seinää potkii täysin uramavaa! No niin, mä lähden nyt nimittäin tuonne kansantalolle kuuntelemaan vähän tansseja. Et kuuntele hanurimusaa.